Yksi on se koulutus, neuvontaa tukee, oikeudellisia asioita selvitetään, tutkimusinfrastruktuuria hahmotetaan ja tuuliprojekti on myös sitten osa näistä. Ja osa on myös viestintä. Ja se viimeinen kuudes on sitten viestintä. Ja näitä nyt, nämä kuusi isoa teemaa on meillä sitten niin kuin vielä eritelty, että mitä kaikkia pienempiä toimenpiteitä näihin kaikkiin liittyy. Ja sitten yritetään jokaisessa kohdassa miettiä, että missä voidaan tehdä yhteistyötä eri yksiköiden, eri korkeakoulujen, eri arkistojen kanssa. Ei varmasti ole järkevää, että me Helsingin yliopistossa järjestetään kaikki koulutus itse, kun voimme tuonne Sami Porin suuntaan kääntyä ja pyytää sieltä varmasti koulutusapua tässä asiassa. Ihan siis tällaisilla konkreettisilla asioilla. Tutkimusdatainfrastruktuuri ei rakennu pelkästään Helsingin yliopiston jonnekin konesaliin tai johonkin valittuun pilveen, vaan se on sitten CSC:n kanssa yhteistyössä, mitä ikinä vaihtoehtoja siinä on. Mutta, miten tämä kaikki hieno saadaan aikaan? Se vaatii ihan älyttömästi sitä kulttuurimuutosasiaa. Meillä on toisaalta se, että meillä on haasteena se, mikä täällä on jo mainittu. Eli meidän pitäisi saada tavallaan koko ajattelutavan muutos käynnistymään. Ja tavallaan sellainen munakana ongelma, että me toisaalta niin kuin ehkä tiedetään, mitä me haetaan, mutta kuka sitä lähtee tekemään. Lähdetäänkö me rakentamaan palveluita eka ja sitten tutkijat rupeaa ehkä niiden myötä sitten miettimään, että miten ne vois muuttaa omia toimintatapojaan. Vai lähdetäänkö me sitten katsoa, että ok, tutkijat rupesivat muuttaa toimintatapojaan ja ne tarvii tällaisia palveluita ja sitten me lähdetään rakentamaan. Tavallaan koko ajan sitä käydään. Plus, että jatkuvasti meillä on se, että esimerkiksi toive koulutuksista ja muusta, niin se vaatii koko ajan lisää kouluttajaresurssia. Ja meillä on niin kuin se, että me tarvitaan lisää sitä osaajamassaa. Ja siihenhän tietty nämä niin kuin osaajakoulutukset ATT:n puolesta vastaa. Mutta se on tavallaan jatkuvasti eletään siinä tasapainossa, miten tämä tapahtuu. Eli me tarvitaan siis nopeita ratkaisuja nyt jo Horisonttia varten, Suomen Akatemian hakuun varten. Me kysellään siitä, mitä me voidaan vastata tässä hetkessä. On meille jo sellainen iso kysymys, jatkuvasti palveluiden kanssa käydään sitä läpi. Mitä kannattaa tehdä yksin, mitä yhdessä? Ja vaikka me ollaan nyt tunnistettu se yhteistyöhalukkuus, niin miten se halukkuus konkretisoidaan? Miten se oikeasti konkreettisesti tapahtuu? Okei, pieni nykäyksin on koko ajan menty esiin, mutta sitä joudutaan miettimään. Ja siinä mä nyt edelleen haluan kutsua rahoittajien asiantuntijoita mukaan tähän yhteistyöhön ja miettiä niitä kansallisia ratkaisuja. Ja myös se, että kansallisesta yhteistyöstä pitäisi päästä siihen kansainväliseen yhteistyöhön. Me tehdään niin kuin täällä hallinnon puolella tosi ylpeitä ollaan tästä kansallisesta yhteistyöstä, mutta meidän tutkijat toimii siinä kansainvälisellä kentällä. Eli se on niin koko ajan se, että meidän pitää vähän painaa itseemme niin kuin uuteen suuntaan ja oikeasti hahmottaa se, että mitä tapahtuu ja mitä me voidaan hyödyntää. Tosissaan. Meillä siis Helsingin yliopiston tutkimusdatapolitiikka hyväksyttiin. Meillä oli monialainen avoin valmistelu ja sen toteuttamisesta, josta mä äsken kuvasin, niin sitä voi seurata hakatunnuksilla meidän wikistä. Pääsee kommentoimaan sinne tai sitten siellä on mun yhteystiedot ja voi laittaa mulle suoraan viestiä, että hei, että miltä tää näyttää ulkopuolisen silmin ja mitä kannattaisi tehdä. Meillä on siellä periaatteessa kaikki materiaali on avoimesti käytettävissä, lähes avoimesti käytettävissä. Mä oon lähettänyt, jos nyt ei ole niitä hakatunnuksia, niin kyllä ne mun kautta myös sitten saa. Ja me toivotaan se, että me ollaan avattu meidän valmisteluprosessiin ja koko ajan sitä prosessia avataan, niin annan mielelläni kaiken materiaalin, mitä meillä on käyttöön, mutta vastaavasti mä toivon sitten, että
voidaan yhdessä miettiä se, että kun jossain muualla keksitään joku aivan loistoratkaisu, niin me saadaan sitten hyödyntää sitä. Eli tavallaan tässä myös harjoitellaan meillä hallinnossa sellaista avoimuuden toimintakulttuuria nyt tässä valmistelussa ja toteuttamisessa. Eli itsekin olen mukana nyt tässä kulttuurimuutoksessa opettelemassa sitä. Kiitos. Kiitos Eeva. Kommentteja? Kysymyksiä? Olka. Tuossa KB-yhteistyössä olisi kysymys, oletteko tsekannut vaikkapa Coimbrassa tai jossain näistä verkostoista, että mitä teidän partnerit ulkomailla puuhaa tämän asian parissa? Me esimerkiksi tiedetään aika hyvin meillä, että mitä Lerussa puuhataan. Et se oli Helsingin yliopiston niin kuin se ykkös niin kuin KB-verkosto, mihin. No ollaan, joo ollaan. Kyllähän me sieltä Lerun yliopistoon kopioitiin todellakin se meidän pohjat aika hyvin. Joo. Mut sieltäkään me ei tavallaan, eihän ne yliopisto kerro nettisivuillaan tai muualla, että tavallaan sitä, että no tää oli tosi hyvä idis, mutta ei tää nyt toiminutkaan käytännössä. Meidän pitäisi vähän niinku soluttautua sinne. Ole hyvä. Kuinka paljon tähän jalkauttamiseen on tällä hetkellä teillä resursseja käytössä? Minä? Mikä on enemmän kuin muissa korkeakouluissa? Mullahan 100% työajasta tähän. Mutta siis ei. Meillä on siis nyt se, mistä me ollaan aika ylpeitä ja mikä tulee todellakin toimii, on sellainen, että me ruvetaan tällaista yhden palveluluukun periaatteen pohjalta toimivaa niin kuin datatukiverkostoa pistämään pystyyn, tai se on itse asiassa koottu se verkosto meidän tietotekniikkakeskuksen kirjaston tuuliprojektin asiantuntijoista. Meillä on keskushallinnosta minä ja rahoituspalveluiden tyyppejä, sitten meillä on juristia eri osa-alueet, meillä on niin kuin se verkosto on koottu ja tämä verkosto rupeaa toimii yhdessä ja tavallaan ajatus se, että tutkijat ei tarvitse nähdä sitä, että mitä siellä verkostossa tapahtuu. Niillä on joku palveluosoite tai joku contact point ja sitä kautta se ongelmat tulee meille ratkaistaviksi. Tämä on nyt meillä sellainen kuin ykkösjuttu. Pari käytännön juttua siinä, että saadaan homma toimii, mutta olen vakuuttunut, että seuraavaan akatemian hakuun mennessä meillä olisi tällainen aivan niin kuin huippujuttu käy. Nyt kun mä sanoin sen julkisesti, niin kai se on pakko. Kiva asettaa. On todellakin. Hyvä, onko muuta? Jos ei ole, niin mennään seuraavaan puheenvuoroon, joka on allekirjoittaneella. Sanoin, niin hyvä, kun mulla on merkattu puolisuntia, niin mä uskon, että mä en tule läheskään sitä tässä tarvitsemaan. Mutta useimmat asiat, joita tähän kalvosarjaan niin olen koonnut, niin ovat tulleet jo mainituiksi tässä sekä tämän aamupäivän aikana. Mutta mä luulen silti, että on hyvä nyt sillä tavalla vähän niin kuin koota tätä juttua. Se, tietysti heti alkuun täytyy sanoa, että tämä mun esitys ei ole koko päivästä, sikäli että mä en niin kuin tutkisi julkaisujen avoimuudesta ja open accessista, mutta ehkä nyt on hyvä, että tätä data-asiaa tässä, koska se on ehkä usealle kuitenkin se uudempi asia tässä, niin mietitään itse asiassa kerran vielä sitten vähän koottumia. Nyt mun mielestä oli upeita kuulla, että Tekeskin suhtautuu näin positiivisesti tähän ajatukseen asian edistämisestä ja että on nyt ihan konkreettisia suunnitelmia ottaa jo aineistohallintaa suunnitelmia mukaan. Eli kyllä meidän tutkimusrahoittajat puoltaa ainakin periaatteessa tutkimusdatan avaamista. Me järjestettiin tänä vuonna tietoarkisto pienille tutkimusrahoittajille ensiassa seminaari tuossa kesäkuussa. Ja me saatiin kyllä hurjan vähän sinne ihmisiä paikalle. Että se kyllä vaikuttaa tähän asiaan tietysti myös se vähän, että minkä kokoisesta tutkimusrahoittajasta on kyse. Että miten pienempi tutkimusrahoittaja niin voi olla, että siellä on vähemmän halukkuutta sitten antaa näitä yleisiä ohjeita. Me pantiin tosiaan aika pienillekin säätiöille kutsua
tämmöisen seminaarin, jossa puhuttaisiin tutkimusdatan avaamisesta ja mahdollisesti joidenkin ohjeiden lisäämisestä tutkimusrahoittajien ohjeisiin. Tämä määritelmä on itsestään selvä jo tämän päivän keskustelun perusteella, että tutkimusdata voidaan tulee avata siltä osin kuin se on mahdollista. Tässä on jo ollut esillä monia rajoitteita mahdollisesti, jotka rajoittaa sitä avaamista. Mä oon tähän koonnut nämä tietosuojan näkökohdat, mahdolliset salassapitovaatimukset, erilaiset kaupalliset intressit, avaamisen kustannuksetkin. Joissain tutkimushankkeissa kerätään nimittäin niin massiiviset määrät dataa, että sitä on oikeastaan mahdotonta enää niin avaamatkakautta. Sitten pitää aika paljon ikään kuin prosessoida sitä dataa jonkinlaiseen toiseen muotoon ja versioon, että se ylipäätään on mahdollista ja voi olla, että kaikkien osalta ei ole edes mahdollista. Vanhassa OECD-suosituksessa, joka on 10 vuotta vanha, niin siellä oli valtioiden ja ministeriötason edustajat sopivat näistä asioista, niin siellä nousi muun muassa juuri tämä kansallinen turvallisuus ja tämän tyyppiset teemat. Näitä on monia asioita, jotka tätä datan avaamista voivat rajata. Pitää nyt tässä yhteydessä huomauttaa siitä, että siis tutkimusdataa voidaan muokata, sitä voidaan avata vain joitakin osin, sitä voidaan anonymisoida ja niin edelleen ja niin edelleen. Se on yksi väylä ikään kuin helpottaa sitä, että tutkimusdata tulee avatuksi tiedeyhteisön jatkokäyttöön. Samalla tavalla on olemassa näitä erilaisia käyttöehtoja ja mahdollisia käyttörajoituksia, embargoja ja muita, että näitä välineitä on itse asiassa todella paljon. Ja niin kuin tässä hyvin tuotiin esille, niin nämä on sopimusasioita aika pitkälle. Ja siksi itse asiassa tutkimusrahoittajien pitäisikin olla myös näistä lupa- ja sopimusasioista myös sillä tavalla kiinnostuneita. Mä tunnen siihen vähän tarkemmin vielä. Nyt me on puhuttu paljon tästä, että tämä vaatii kulttuurin muutosta. Ja mä sanoisin, että rahoittajien ja tutkimusorganisaatioiden on toimittava tässä yhdessä ja tiedeyhteisön muiden toimijoiden kanssa. Viestiä aktiivisesti tätä asiaa, niinhän se kulttuuri muuttuu. Ajattelut vaan puuttuvat. Ja jos kerta kaikkiaan sitten asetetaan jotakin selviä edellytyksiä, niin sehän muuttaa myös automaattisesti toimintakäytäntöjä. Jos pannaan aineistohallintasuunnitelma pakolliseksi, niin kyllä se tehdään sitten myös, eikö niin? Mutta jos sanotaan vaan, että ehkä me nyt halutaan semmoinen tai suositetaan, niin luultavasti sitä ei niinkään siinä määrin sitten tehdä. Toisaalta sitten kyllä EU-puolella huomataan, että kun puhutaan isoista rahoista, niin kyllä semmoinenkin porkkana saattaa toimia, että pannaan vapaaehtoiseksi, kun tutkijoilla ja tutkijaryhmillä on semmoinen ikään kuin haju ja ennuste, että kyllä tällä on merkitystä, että me panemme nyt H2020 sellaisen hakemuksen, jossa me myös avaamme tämän datan. Okei, ja tuossa on toi OECD, mä en siitä saa mennä sitten yhtään enempää tässä vaiheessa. Näitä peruskysymyksiä, joita tässä on tämän päivän aikana ja myös siellä viime viikon koulutuksessa puhuttu, niin nehän on juuri tämmöisiä, että mitä asioita siellä ohjeissa ja tukitoimissa pitäisi olla. Kohdennetaanko suositukset kaikille hakijoille vai esimerkiksi vain sellaisille hankkeille ja ryhmille, jotka on saaneet sitä rahoitusta? Ja mikä on tämä vapaaehtoisuuden ja toisaalta sitten pakottavuuden aste? Nämä on näitä peruskysymyksiä, joita näissä keinoissa ja instrumenteissa joudutaan miettimään. Sitten on tämä tietenkin iso kysymys siinä, että minkä kokoisessa maassa ja minkä kokoinen tutkimusrahoittaja voi antaa esimerkiksi aloittain eriytettyjä ohjeita. Jos me katsotaan amerikkalaista tilannetta tai Iso-Britannian tilannetta, siellä on tieteenalakohtaisia ohjeita, jotka tietenkin on sitten kohdallisempia, mutta se edellyttää myös siten, että sitten on todellakin myös se alakohtainen palveluinfrastruktuuri ja tukiinfrastruktuuri todella kunnossa. Ja nyt pitää, että jos me lähdetään vertaamaan Suomeen Iso-Britanniaan, niin kuin mä tein tässä kauden viimeisessä diassa näyttäisin sitten myöhemmin, niin pitää muistaa, että Britanniassa muun muassa tämä tutkimusdatan avaaminen on ollut pakottava velvoite monilla aloilla jo vuosikymmeniä. Niin se toimintakulttuurihan on aivan toisen kaltainen sellaisessa maassa. Pitää myös miettiä, että minkä kaltaiset toimet sopii sellaiseen toimintakulttuurin kypsyysasteeseen, joka meillä on. Mitkä on tarkoituksenmukaisia keinoja suhteessa tähän Suomen tilanteeseen erityisesti. Varmasti on myös niin, että tutkimusrahoittajien välillä on eroja. Ja ihan itsestäänselvästi mun mielestä onkin näin, että ei akatemia tekisi välttämättä päädy täysin samankaltaisiin ratkaisuihin, koska ne tehtäväkin on erilainen. Toivottavaa on tietysti se, että se tuulityökalu, tämän tyyppinen ratkaisu on sitten yhteisiä, koska sitten mitä hajautuneempi tästä, mitä moniaineksempi tästä kentästä tulee, niin sitä hankalammin se on toisaalta päivitettävissä, toisaalta tutkijoiden omaksuttavissa. Ja tästä oikeastaan me keskusteltiinkin, että
jota mä nyt mietin, kun tullaan niin kuin tekesiin, että kuinka suuri tuo yksityisen rahoituksen osuus pitää olla, että se niin kuin estää datan avaamisen. Ja se voi tietysti, se saattaa olla jopa väärä kysymyskin, että tuota, mutta kyllä se liittyy siihen, että kuitenkin, että tavallaan, että kuka sen datan omistaa. Ja kyllä mä niin kuin sanoinkin, että terveellä järjellä, että jos se on suurin osa julkista rahaa, niin kyllä silloin, että julkisen puolen intressiä ja näiden avaamisvelvoitteiden ja tavoitteiden pitäisi näkyä siinä. Mutta se on ihan niin kuin näin yksinkertaisesti. Ja voi olla, että joissakin tapauksissa pienikin osa siitä yksityistä rahaa sitten voi estää tai ainakin pitkittää merkittävästi sitä avaamista, taikka että se avataan vain joiltakin osin se data. Ja sitten tulee tämä aina, että tosiaan, että niin kuin tässä on huomattu, sekä täällä julkaisujen open accessissa ja tutkimusdata open accessissa, se embargon pituus on yksi tapa säännellä myös tätä ikään kuin tehdä sitä trade-offia vähän niin kuin näiden toteuttajien ja rahoittajien välillä. Ja tuo viimeinen pointtihan on ihan sitä sama. Ja kyllä näitä työkaluja on varmasti aika paljon siellä pakissa. Mutta avaamispakissa, mutta en kyllä ajattele sillä tavalla, että niin kuin meillä nämä keinot olisi niin kuin joko tai porkkanoita tai keppejä. Tai että meidän projektit olisi sitten niin kuin, tai tutkijaryhmät olisi pelkästään noita pupujussia tai majavia, jotka toiset vaan syö porkkanaa ja toiset kerää keppejä. Ja niin kuin tottelee niitä. Vaan mä niin kuin ajattelen, että eikö se kuitenkin oikeastaan, että monissa kohdissa niin on yhtä aikaa se pieni pakottavuus ja toisaalta, että se on riittävän houkutteleva, niin se on oikeastaan se paras kombo, jolloin meillä pitäisi olla sellainen porkkana näköinen pitkä keppi ilmeisesti, jolla tämä homma sitten hoituu. Siitä valitettavasti mulla ei tästä kuvaa, mutta jos joku löytää semmoisen, niin kertokoon mulle sille. No niin. Mulla on ihan muutama vaihe vaan tässä, että ikään kuin katsottaisiin, ei kronologisesti, mutta kuitenkin vähän vaiheittain sitä, että jos tutkimusrahoittajan kannalta katsotaan tätä asiaa, niin siellä hakemusvaiheessa yleiset hakuohjeet ja viestintä pitää saada tukemaan tätä tutkimusdata-avaamista. Ja se kyllä vaatii suunnittelua, se vaatii resursseja ja se vaatii aika määrätietoista toteuttamista myös. Avaamismahdollisuuden huomioonottaminen tutkimuksen sopimuksissa, siis tutkimussopimuksissa jo huomioon, ja siinä mitä sitoumuksissa, kaiken tyyppisissä sitoumuksissa myös, mitä se itse tutkimuksen toteuttaja, hankkeen toteuttaja tekee suhteessa sen rahoittajiinsa, niihin, joita se tutkii, jotka on jollakin tapaa siinä hankkeessa mukana. Kaikella on oikeastaan enemmän tai vähemmän vaikutusta luultavasti siihen, että missä määrin sitä tutkimusdataa voidaan avata. Ainakin siltä kannalta, että sitten kun pitää ruveta miettimään ja kyselemään ja sopimaan siitä, että voidaan avata vai eikö voida avata. Jos ei niitä ole etukäteen sovittu, niin ihan varmasti tulee hankalammin sitten toteuttaa sitä avaamista ja jatkokäytön mahdollistamista hankkeen vaiheessa. Sitten tietysti täällä, kun kerätään ihmisistä tietoa, niin kaikki nämä tulee tutkimussuostumusasiat ja niiden asiakirjojen laatiminen sillä tavalla, että ne on oikeasti tutkimusdatan avaamista mahdollistavia eikä sitä estäviä, niin ne on hurjan tärkeitä. Meillä kerätään kuulkaa vieläkin legio yhteiskuntatieteellisessä ja humanistisessa tutkimusaineistossa, jossa tutkijat lupaa ylikorostaa luottamuksellisuutta, että vain minäkin tulen käyttämään tätä aineistoa, joka oikeastaan estää tieteellisen vertausarvioinnin ja oikeastaan esitarkastaja kautta vasta väittäjäkään saisi sitä aineistoa katsoa, kun on luvattu, että tuolla vain minä otan näitä. Ja ei, mä en ollenkaan liittele tässä nyt, vaan oikeasti tätä tapahtuu vielä, se on tosi valitettavaa. Tai että terveystieteellisissä tutkimuksissa, kun mennään tieteellisiin tuonne eettisiin toimikuntiin ja muihin, niin se defaultti on siellä oletusarvo, että tutkimusaineisto hävitetään tutkimuksen päätettyä. Kyllä terveystieteellisillä ja tällaisessakin tutkimuksessa pitäisi niin saada se näkökulma enemmän siihen suuntaan, että jos on mahdollista edistää aineiston jatkokäyttöä ja avaamista, pitkäaikaissäilytystä, ainakin joiltakin osin, niin sitäkin pitäisi pystyä miettimään, että kuinka se toteutetaan. Hyvä. Tiiviin aineistohallintosuunnitelman suosittaminen tai edellyttäminen. Ja nythän nämä ovat tulossa meillä Suomessa päärahoittajille, tai ovat jo siellä, ja se on tosi hyvä asia. Ja mä oon sen takia alennut tiiviin, tämä on vähän sama pointti, mitä mä esitin tuossa Tuuli-projektin esittelyn yhteydessä, että liian raskaaksi tutkijat eivät saisi kokea tätä hakemusvaihetta. Koska siellä on kuitenkin hirveä kiire, niin kuin te tiedätte, tutkijoita, jotka hakee akatemialta tekeseltä rahaa, niin tehdään kuitenkin, ei ole erityistä aikaa tutkijoilla viikkokausia tehdä niitä, vaan se tehdään kaiken päälle kuitenkin aina nämä hakemukset, niin tässä pitää olla oikeasti tarkkana, että ei rasiteta liikaa tutkijoita, vain oleelliset asiat tässä vaiheessa, jos kaikilta kysytään, kaikilta hakijoilta. Ja sitten kun on saatu rahoitusta, niin sitten voidaan niin kuin mennä enemmän yksityiskohtiin. Ja nyt tämähän on tullut tänään useassa kohtaa esille, että
että hakijoiden taustaorganisaatioiden, eli siis suoritusorganisaation ja hankkeen kannalta olennaisten avoimuuslinjausten huomioon ottaminen pitää tässä aineistohallintasuunnitelman vaiheessa tehdä. Ja siinä voi pitää vain taiteilijan sanamuodot sillä tavalla, että ne tulee riittävästi otetuksi huomioon. Ei se vaadi kuin lauseen tai kaksi, kyllä mä olen ihan varma siitä, kun se vaan järkevästi muotoillaan. Ja sitten tämä ohjeistaminen siten, että se todella mahdollistaa aineiston avaamisen. Että se näkökulma siihen aineiston hallintasuunnitelmaan, että mitä varten näitä tässä tehdään, niin siksi vain, että halutaan byrokratiaa, vaan siksi, että sitä halutaan avata sitä aineistoa, niin se täytyy olla selkeänä siellä. Rahoituksen ehdot, rahoituspäätösvaihe, ehdot ja suoritukset tukemaan datan avaamista. Nyt täällä se yksityiskohtaisempi aineistohallintasuunnitelma ja sitten tämä arvioinnin ohjeistus, joka oli esillä tässä tuuliprojektin esityksessä. Kyllä meillä on nyt jo aika paljon akatemian hakemuksessa ja varmaan tekesilläkin sellaisia arvioitsijoita, jotka tulee Iso-Britanniasta. He on tottuneet, me odottamaan tämmöisiä ohjeistusta, he on tottuneet jo omassa maassaan tämän tyyppisen ohjeistuksen. Mutta ei heitäkään pidä liikaa rasittaa, kyllä ne aika yksityiskohtaisilta ja monisivuisilta nekin ohjeistukset siellä näyttää. Sitten tämä rahoituslisä on ollut tässä näin. Tämä on mun mielestä myös tämmöinen viestinnällinen kysymys. Mun ymmärtääkseni sekä akatemian että tekisen puolella nyt on kuultu, että tämä on mahdollista. Mutta se pitää pistää vaan sitten käytäntöön. Sitä pitää viestittää ja muistuttaa tutkijoita ja tutkimusorganisaatioista, että siihenkin voi saada rahaa. Ja sitten on vielä nämä ehdot ja suositukset. Kakkonen täällä. Ja tämä tukipalvelujen osoittaminen, data-arkistot, on se sitten ATT-palvelua, tietoarkiston palvelua tai KV-infojen palveluja. Me ollaan koko ajan menemässä siihen suuntaan, että nämä listat pitenee. Ja ilmeisesti meidän täytyy lähteä siitä, että tutkijoilla pitää olla myös oma tutkimusryhmillä se oma mahdollisuus vaikuttaa siihen, ja joka on varmaan hyväkin, jos halutaan oikeasti edistää tätä avoimuuskulttuuria. Koska jos tällä puolella mennään kovin pakottaviin ratkaisuihin, niin se voi myös käytyä itseään vastaan. Mutta jos katsotaan kansainvälisiä malleja, ja esimerkiksi Britanniassa, niin kyllä Britanniassa